me ei olla suomeksi pitkään aikaa tätä videoa. Tuossa on Laura. Hello. Me ollaan me käytiin tuolla ihan tuolla kaukana tuolla Laguna Resortissa. Ja saatana hieno mesta. Sitten tuolla on Sarasi tuossa. Me asutaan jossain tuolla. Ja tässä on niinku auringonlasku. Saatiin tietää, että tää on joku... Mikä se oli? Vulkaanokraateri. Joo. Täällä on tosi syvä ja mä näen tosi ison kalan. Joo, tää näkyy kalojakin, joo. Puhdasta vettä. Mutta täällä ei oo enää niin syvää. No ei. Eli siis täällä Koh Rong Samleen saarella edelleenkin ollaan. Vaihteeksi myöskin suomenkielistä videoa, kun ei ole tullut pitkä aikaa suomenkielistä sisältöä, niin ymmärtää noin Laurankin sukulaiset ja kaverit, jotka meitä tuijottaa, että aina jotain viroa tai henkkua, että aina puhutaan kielellä. Laura tossa meloilee menemään. Me itse asiassa ajattelin, jos käydä yhden pienen jopon ja nautin. Me sukulaisille ja kavereille. Ai se vittu. Nehän tietää, että me poltetaan. Mitä vittu on? Nautitaan päivää. Päivän auringonlasku, kaunis ilma. Ollaan keskellä merta kahdesta. Meillä on kajari mukana, kuunnellaan psykeä. Kun mentiin kuunneltiin rekeitä. Nyt pyöritään paikoillaan, koska kukaan ei meloo. Onko se vähän meloo? Kiitti Laura. Siis täällä on ihana, kun mulla keskellä ei mitään, täällä ei oo ketään. Täällä on hiljasta. Mut joo. Sellaiset terkot teille. Hiiä! Kirjautukaa nyt ja tilatkaa se vitun kanava kans. Pieni vielä näytös, jotta niinku on kaunista. Sitten me löydettiin tämmönen roskameresti, niin totta kai oli pakko kerää.